Mikä ei välttämättä ole nykypäivänä ihan semmoinen niin luonnollisin asia, että sitä työhyvinvointia ajatellaan noin paljon. Mutta se oli varmaan myös syy siihen, että minkä takia suokin kuultiin aamuradiossa niin jumalattoman pitkään. Joo, sit mä, mä kyllä rakastin sitä työaikaa sitten. Et siihen he, aamuheräämiseen väsyneenähän ei koskaan totu. Se tuntuu aina se hetki. Me puhuttiin tämmöisestä pain mikä oli se vaihe, kun herätyskello soi siihen vaiheeseen asti, että tuntui hyvältä olla hereillä. Ja mitä lyhyemmäksi sen sai, niin siinä sitten onnistui. <lipääti> niin, niin no, mikä oli se lyhyin? Mikä oli ennätys? Kyllä se monesti, jos oli mennyt aikaisin nukkumaan ja viettänyt terveitä elämäntapoja, niin se, se, se tuli aika nopeasti sieltä herästä. On kiva lähteä töihin. Tietysti joskus se saattoi olla vähän pidempi, että sitten kun tuli, oli työpaikalla, niin oli edelleen vähän tokkurassa. Kun siinä kuitenkin aamu, aamulähetyksessä vaaditaan se, että on heti niin, kun pääsee radiostudioon, niin pitäisi olla virkeimmillään ja olla fiksuja ja hauska ja journalistisesti järkevä ja viihdyttävä ja mitä kaikkea. Olisitteko ikinä voinut kuvitella silloin, kun aloititte sen, sen Juuso ja Peltsin aamushown, että siitä tulee niin järjettömän iso ilmiö? Eihän me oikeastaan silloin osattu kuvitella mitään. Tietenkin alusta oli hyvä, että radiomafia silloin oli tota kilpailua vähän vähemmän. Henkka Hyppönen oli just lähtenyt silloin Kissin aamusta ja sinne oli jäänyt Tuomas jonkun kanssa ja niiltä henkkahan vei mukanaan valtavasti kuulijoita, että sitä tavallaan sitä kuulia potentiaalia vapautui silloin, kun me aloitettiin just sopivasti ihan hirveä määrä. Mutta olihan ne meidänkin aamulähetykset aluksi ihan kauhean kuulosia. Jos joskus kuuntelin niitä ekoja lähetyksiä, että ei herra Jumala, että tästäkö tuli hittituote. Niin. Mutta silloin, silloinen kanavajohto usko siihen ja joka kuukausi sitä käsiteltiin uudestaan, että ne oli havainneet sen kehityskaaren joka koko ajan kuulostaa paremmalta ja paremmalta, ja meillähän ei ekaan puolen vuoteen näytetty yhtään ainotta palautetta, koska ne oli todennäköisesti aika murhaavia. Asenne on rock. Radio rock.